Moi! Mä en ole pitkään aikaan tehnyt videota suomalaisista sanonnoista ja mulle on viime aikoina tullut mieleen monia hauskoja ja vaikeasti käännettäviä suomalaisia sanontoja ja ilmaisuja. Nämä pari ekaa liittyy nenään. Ensimmäisenä siinä ei kauan nokka tuhise, joka tarkoittaa, että jonkun asian hoitamisessa menee vähän aikaa. Nokka tässä liittyy nenään, mutta mä en oikeasti tiedä, että miten nenän tuhina liittyy asioiden hoitamiseen mitenkään. Jos jollakin teistä on lisätietoa tämän sanonnan alkuperästä tai joku mahtava teoria, niin kirjoita kommentteihin. Tätä voidaan käyttää esimerkiksi näin. Siinä ei kauan nokka tuhissut, kun Suomi teki jo ensimmäisen maalin. Mä puhun tietenkin jääkiekosta, en jalkapallosta. Tai jos te menette kahdestaan poimimaan ne marjat, niin siinä ei kauan nokka tuhise. Tätä mun äiti käyttää. Mun mielestä tää on aivan ihana sanonta ja mä suosittelen, että te opettelette käyttämään sitä. Toinen nenään liittyvä on vetää herne nenään, mikä tarkoittaa sitä, että joku suivaantuu, ärsyyntyy tai ottaa itteensä. Varmaan johtuu suurin piirtein samanlaisesta ilmeestä ihmisellä, jolla on herne nenässä. Ilpo veti herneen nenään, kun sä kritisoit sen johtamistaitoja. No, nytkö sä vedit herneen nenään? Mähän vaan vitsailin. Sitten yksi klassikko, jonka alkuperää mä en kuolemaksenikaan ymmärrä. Älä nuolaise ennen kuin tipahtaa. Pikaisen googlauksen perusteella kukaan ei tiedä, mistä tää on saanut alkunsa, mutta sen merkitys on kuitenkin päivänselvä kaikille suomalaisille. Täytyy olla maltillinen ja harkitseva, eikä saa iloita ennenaikaisesti, vaan vasta sitten, kun asiasta on varmuus, ettei vaan tuu pettymystä. Mutta minkä nuolemisesta ja ennen kaikkea minkä tipahtamisesta on kyse? Nobody knows. Sä voit käyttää tätä esimerkiksi, jos sun kaveri suunnittelee jo uuden auton ostamista ennen palkankorotuksen saamista, tai juhlii jo Suomen maailmanmestaruutta, taaskin jääkiekossa, okei? Kun ottelua on vielä minuutti jäljellä. Kyllä, meillä on karvaita kokemuksia tästä. Tässä siis 3 suomalaista sanontaa teille. Mulla on vielä muita mielessä, mutta mä jätän ne toiseen kertaan. Olisi mielenkiintoista kuulla, onko teidän kielessä vastaavia sanontoja, joten kirjoittakaa tohon alas. Mä luen mielelläni kaikki kommentit. Eli ei muuta tällä kertaa. Nähdään ensi videossa. Moikka!